Niin rakkaat ihmiset, tervetuloa tänne meille Imatralle. Ollaan nyt täällä Tuikkasilla, eli mä oon Kaisa Tuikkanen ja mulla on tässä Outi Kylliäinen. Tuosta naapurista tuli piipahtaa tänne meille ja pyysin niin kuin kaverin kylään. ja Outihan on nykyään Kansanrahoitusseurassa avustavana työntekijänä. Hän on logoterapeutti ja valmentaja ja työnohjaaja. Kerrohan vähän vielä lisää itsestäsi. No joo, tosissaan täällä Imatralla olen tuosta Vuoksen toiselta puolelta, missä nyt ollaan. Ja tänne reilu 20 vuotta sitten on tullut töihin ja sanotaan, että semmoinen niin kuin luonnontieteellinen kemia on sitten muuttunut vähän tämmöiseen niin kuin ihmisyyden kemiaan. Niin, että sä oot ollut kemistinä tuolla Stora Enson tehtaalla ja tärkeässä pestissä tehnyt tutkimustyötä ja kehitystyötä siellä. Kyllä. Mutta nyt sitten ihmiskemia ja logoterapeutti. Mä voin kiinnostaa hirveästi ja mä uskon, että tuolla ihmisiäkin kiinnostaa, että mitä se logoterapia oikeastaan on. Et voisitko sä vähän avata sitä logoterapian ideaa ennen kuin mennään siihen meidän varsinaiseen aiheeseen? No joo. Joo, logoterapia, niin sehän tulee sanoista logos ja terapia. Terapiahan tarkoittaa semmoista niin kuin tervehdyttävää ja logos on sitten tarkoittaa tarkoitusta ja tietysti myös voi ajatella, että se on niin kuin sana ja Kristus, mutta niin kuin logoterapiassa niin se on se tarkoituksen. Tarkoitus on niin kuin semmoinen avainsana ja logoterapia antaa vastauksia siihen, että jos ihmisellä on semmoinen tyhjyyden olo tai tarkoituksettomuuden tunne, niin siinä se logoterapiassa niin ajatellaan, että ihmisellä on niin tahto ja halu löytää aina tarkoitus. Ja tavallaan siitä lähtee niin sitten se hyvinvointi ja sitten semmoinen ilo ja onnellisuuskin, kun voi elää niin tarkoituksellista elämää. Ja se sitten pohjaa itse asiassa niin logoterapiassa niin ihmiskäsityksen pohjalle tulee sitten arvot ja arvoja. Tärkeitä asioita toteuttamalla, niin sitten tulee elämään niitä tarkoituksia. Niin, että siinä ollaan vahvasti toivon äärellä. Kyllä, kyllä. No. Toivo. Sanotaan myös, että logoterapia on niin kuin toivon terapiaa. Joo, ja katsotaan tulevaisuuteen. Joo, vahvasti tähän hetkeen ja tulevaisuuteen, ja sitten mietitään sitä, että miten niin kuin tästä hetkestä päästään eteenpäin, jos on jotain ongelmia. Ja menneisyyttä ei niinkään niin kuin katsota eikä sitä pengota, mutta sen verran kuitenkin, että voidaan ajatella, että miten sitä menneisyydestä voi löytyä siunauksia sit siihen tulevaan. Sitten se logoterapia antaa erilaisia semmoisia vinkkejä ja työkaluja sit siihen arjen niin kuin rakentumiseen. Aivan. No, mua puhutteli sen verran, otin selvää tässä etukäteen niin tästä perustajasta, eli Viktor Franklin on perustanut tämän tai kehittänyt tämän logoterapian. Ja hänhän on henkilö, joka on itse elänyt keskitysleireillä ja oli juutalainen lääkäri. Ja hän menetti siellä sitten näille keskitysleireille, tuomisleireillä kaikki perheenjäsenensä, vaimonsa ja vanhempansa. Ja he joutuivat abortoimaan tyttärensä vauvan, eikö niin? Niin, hän kuoli vaimo. Vaimo odotti siellä keskitysleirillä niin, ja sitten oli vaimo kuoli, niin tietysti vauva sitten kuoli siinä mukana. Niin ja joku siinä oli semmoinenkin vaihe. Mutta tosi surullista, paljon menetyksiä, mutta häntä piti toivo yllä. Kyllä. Että hän vielä jonakin päivänä on lämpimässä viihtyisessä luentosalissa opettamassa tätä logoterapiaa. Kyllä. Eli mistä löytyy elämän tarkoitus? Kyllä. Joo. Sillä keskitysleirillä niin Frankl niin huomasi sen, että ne ihmiset, ne vangit, joilla oli niin kuin se toivo ja joku tarkoitus siellä tulevaisuudessa, niin selvisi niistä vaikeista olosuhteista paremmin kuin sitten ne, jotka jo oli toivonsa menettäneet. Niin, että oli jotain, mitä odottaa sen kaiken kauheiden keskellä. Kyllä. Ja näin mekin kristittynähän me eletään nimenomaan siitä, että me eletään siitä, että kaikki kääntyy hyväksi ja Jumalalla on kuitenkin se meidän tulevaisuus kädessä, että hän on siellä huomisessa ja meitä vastassa. Aika minusta hyvin synkkaa tämän meidän kristiuskon ytimen kanssa tämä logoterapia, vaikka sehän ei ole mikään hengellinen.
ei ole hengellinen, mutta kyllä niin kuin, jos sanotaan, että logoterapia lähtee siitä ihmiskäsityksestä, niin se on hyvin kristillinen jo, että niin kuin korostetaan sitä, että jokainen ihminen on ainutlaatuinen ja tärkeä ja ihmisenä korvaamaton. Ja ne on hyvin tämmöisiä niin kuin kristillisiä meidän arvoja. Just. Joo, kyllä. Joo, eli tätä olet opiskellut ja sitä voit myöskin hyödyntää sitten esimerkiksi sieluhoitotyössä ja kritotyössä, missä jonkun verran olet jo mukana. Kyllä. Eli Outilla on myöskin paljon annettavaa myöskin oman elämänkokemuksensa myötä. Ja haluaisinkin vähän, että voitaisiin tässä lähteä sitten puhumaan rukouksesta. Ja ihan ensiksi kysyisinkin sulta, että mitä sulle rukous merkitsee? No rukous on kyllä semmoinen... Se on henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa, se on yhteydenpitoa, se on yhteydenpitoa aamulla, illalla, mutta se voi olla myös päivällä, se on juttelua, se on, rukous on myös niin kuin, neuvon kyselemistä, johdatuksen pyytämistä ja no oikeastaan se rukous on semmoista kokonaisvaltaista, nykyisin kokonaisvaltaista, niin kuin se on yhteydenpitoa Jumalan kanssa. Se on just sitä. Kyllä. Joo. Ja Jeesus on myöskin sanonut silloin, että hän on siellä, missä kaksi tai kolme on koolla. Ja tässäkin meidän oli hyvä aloittaa rukouksella tämä, että Jeesus on tässä meidän kanssa. Ja mä ajattelen, että mitä, varmaan sullekin tämä asia on tärkeä, että on se rukousyhteys. Kyllä, kyllä. Niin seurakunnassa kuin sitten sanan koronapaarissa. Niin, kyllä. Et se on tullut myös semmoiksi tärkeäksi niin kuin yhteydeksi sanan koronapaari. Niin. Eli Outi on tällä hetkellä sanan koronapaarin moderoinnin koordinaattorina. Eli hyvin tärkeä henkilö sillä tavalla, että meillä se sanan koronapaari toimii, että siellä on ne moderaattorit yleensä jossain vaiheessa päivää ja sitten meitä työntekijöitäkin siellä välillä pyörii. Mutta Outi sitä koordinoi ja pitää aika usein on myöskin itse siellä moderoimassa. Ja Outihan tuli tähän sanakoronapaariin aika varhain jo meidän avuksi, kun silloin kun se 2020 koronan myötä perustettiin tämmöinen rukous ja tämmöinen jakamisen paikka, niin siellä me tarvittiin kanssa Rapsolan työntekijät aika nopeasti apuja, koska se kasvoi ihan hirveän nopeasti. Ja tänä päivänä siinä on 8400 ja yli niin kuin jäseniä. Ja mitäs kaikkea siellä tapahtuu? Miten paljon siellä on tapahtumia esimerkiksi kuukaudessa? Onko sulla siellä joku tilasto? Joo, katsotaan täältä nyt ihan viimeiset lukemat. Eli sinnehän koronapaarin saa jättää rukousaiheita ja myöskin sitten ilonaiheita ja ehkä jotain sananpaikkaakin, jos on jotakin ajatusta, minkä haluaa jakaa. Tai vaikka kysyä jotakin toisilta, niin se voi kysyä. Mutta se on semmoinen rukousyhteisö ehkä eniten tällä hetkellä. Ja niin, mitä, joo, sinne, siellä, mitä siellä on tapahtumia? Siellä noin aktiivisia jäseniä tällä hetkellä on 4850. Okei, aika paljon. Eli puolet, kyllä, on aktiivisia tästä yli 8000. Ja viimeisen kuukauden aikana sinne on tullut yli 17 000 kommenttia. Joo. Ja yli 91 000 reaktioa. Okei, eli peukkuja tai rukoilevia käsiä tai sydämiä, joka tarkoittaa, että joku on lukenut sen, joku on halunnut muistaa just sitä rukouspyyntöä. Eli se on yksi rukousaihe, voi saada satojakin, kyllä, reaktioita aikaan. Eli semmoinen esirukousten vyöry, ja siellähän on paljon myöskin jaettu sit niitä rukousvastauksia. Eli kerrottu sitten, mitä hyvää on seurannut sen jälkeen, kun on laittanut sen rukousaiheen sinne. Että on voinut kokea sitä, että sen esirukouksen voiman, että se rukous todellakin kantaa. Kyllä. No sä oot jakanut myöskin rukousvastauksiasi välillä. Ihan tuolla on saanut kuulla, mitä Jumala on vastannut sun rukoukseen. Kerrotko jotakin? Joo, se on semmoinen puhutteleva rukousvastaus.
itselle, mikä monesti nousee mieleen siitä, että miten Jumala voi vastata. Et toki mä uskon siihen, että Jumala voi tehdä ihmeitä kertaheitolla, tai sitten se vastaus voi olla semmoinen, sanotaan niin kuin pitemmällä aikavälillä tullut vastaus, ja siitä minulla on tällainen jäänyt niin kuin mieleen, että siitä on noin 6-7 vuotta sitten, että minä kävin syövän läpitte ja sain siihen sellaisen lääkkeen, joka sitä aiheutti aika kovia nivelkipuja. Ja siitä on nyt tosissaan se 7 vuotta, varmaan aika päivälleenkin, kun ollaan helmikuussa, niin sanoin sitten mun miehelle, että mä lähden nyt kävellen tonne rukousiltaan. Ja lähdin sitten seurakuntaan rukousiltaan ja se oli tämmöinen sanan ja sävelen ilta ja siinä oli silloin musiikkia ja Raamatun kohtia ja rukousta ja olin siinä penkissä sitten ja yhdyin niihin kaikkiin esirukouksiin ja sitten huokailin ja sitten niin kuin mielessäni, että voi Jumala, että autan näissä nivelkivuissa, että kyllä ei tahdo kunnolla päästä liikkeelle ja oli semmoinen tosi kankea olo ja huokasin sen puolesta ja no sitten se ilta loppui ja nousin taas kankeena siitä penkistä ylös ja lähdin kävelemään kotiin päin. Se oli semmoinen 1,5 kilometriä sieltä seurakunnasta niin kotiin ja sitten huomasin siinä puolessa välissä, että hei, että miten tämä olo alkaa nyt tuntumaan niin hyvälle. Ja kun pääsin kotiin, niin kaikki särky ja kankeus oli pois. Ja mä muistan vielä, kun mies oli siinä ovella vastassa ja se kysyi, että hei, että mitä sinulle on jo tapahtunut, kun sinä olet noin niin kuin iloinen ja että mitä on käynyt. Ja mä sitten sanoin, että hei, että minun kaikki kivut jäi sinne, että Jumala kuuli sen rukouksen ja sen 1,5 kilometrin aikana sitten parani. Ja. No, sitten kun mä pääsin kotiin, niin minun tuli sitten heti mieleen se, onko se nyt Luukkaassa, se Raamatun kohta, kun Jeesus sanoo niille spitaalisille, että 10 spitaalista. Niin, 10 spitaalista, että menkää näyttämään itseänne papeille tai papille, että tuutte niin kuin terveeksi. Ja sitten matkalla niiden papin tykön, niin ne spitaaliset niin kuin tervehtyy. Ja mä ajattelin, että tämä oli ihan samalla lailla, että matkalla seurakunnasta kotiin tervehdyin. Et se voi olla joskus se 1,5 kilometriä, se voi olla päivä, se voi olla kuukausi, se voi olla muutama vuosi. Mutta just kuvaa sitä, että Jumala niin kuin kulkee mukana ja vaikka ei paranna heti, niin jossain vaiheessa. Ja aina hän kuitenkin kantaa. No toi oli aika huikea rukousvastaus sitten, että sait kokea sen, että Jumala kosketti siinä matkalla ja parannuit. Mutta välillä tulee semmoisiakin vastauksia, mitä ei ole kauhean mukava ottaa vastaan tai ei ole ainakaan tilannut. Ja sulla on siitäkin kokemusta elämässäsi. Joo, että kukaan ei varmasti tilaa mitään sairautta eikä mitään masennusta itselleen, mutta niin joskus niinkin käy, että masennus tulee ja se pitää sitten läpikäydä aika syvältäkin. Mut kyllä siinäkin sitten näkee vähän samalla tavalla kuin tuossa, mitä äsken kerroin, niin sen, että se Jumala kulkee siellä mukana. Ja itse asiassa niin silloin, kun oli siinä masennuksessa, niin törmäsin tähän logoterapiaan ja sitä kautta myös sain sitten paljon apua siihen, että voi kääntää sitä katsesta tulevaisuuteen ja tulee se toivon näkökulma. Aivan. No, mitä sinua kannatteli sitten siinä, kun sairastit masennusta ja syöpää? No siinä kannatteli kyllä niin kuin läheisten rukoukset, siinä kannatteli seurakunnan rukoukset ja sitten tietysti niin ihan niin kuin Raamatun sana, psalmit
Ja sitten se että luki Raamattua, niin sehän niinku, se on, siinä kun sä oot oikein heikko, niin se Raamattu ja sana niinku vaan vahvistuu ja tuntuu tosi vahvalta. Niinpä. Et siellä sitten on tää tota noin Raamatun kohta tästä 5. Mooseksen kirjasta. Tämä on 33. luku ja 27. jae, että sinun turvasi on ikiaikoja Jumala, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Niin kyllähän se on silloin kun sairastaa, niin se on vaan niin totta siinä hetkessä. Että kuitenkaan, kun me ei täällä olla loppujen itsemme varassa, mutta silloin se koetellaan, että kenen varassa sitä on. Kyllä. Ja saa sitten löytää sen turvan Jumalassa. Kyllä, kyllä. Kyllä. Ja siitä tuleekin tavallaan se kiitollinen mieli sitten taas, mikä taas auttaa kantamaan eteenpäin. Että rukous on monella tavalla elämässä semmoinen, meidän uskoelämässä sitä verrataan hengitykseen, että se on myöskin niin kuin vastaanottamista, niin kuin hengittäisi sisään, niin sitten myöskin annetaan pois. Kyllä. Annetaan Jumalalle ne huolet, annetaan Jumalalle meidän taakat, meidän rakkaat ihmiset, nekään ei ole meidän käsissä, eikä meidän niin kuin, vaikka me kuinka neuvotaan ja ohjataan tai varoitetaan ja rakastetaan, niin se kuitenkin on lopuksi, että he on Jumalan varassa ja Jumalan käsissä ja elämä. Jotenkin se on aika hyvä vertauskuva rukoukselle, se sisään ja ulos hengittäminen. Että mä otan vastaan Jumalalta myöskin ja kuuntelisin. Kyllä. Että se on niinku itselle ainakin semmoinen, että aina ei ole välttämättä sanoja, vaan on niinku semmoinen, vaan että haluaa vaan olla siinä Jumalan läsnäolossa tai jotenkin haluaa ylistää. Ja se ylistys nousee monesti myöskin siitä, että tuntee semmoista hengellistä taistelua. Että on niinku, oikeastaan se on se meidän hengellinen ase, että mä alan ylistämään ja kiittämään Jumalaa, joka on kaiken ylistyksen arvoinen ja hänellä on kaikki valta. Niin jotenkin Jumalan korottaminen niissä vaikeissakin tilanteissa, niin se on itselle ollut semmoinen, joka on puhkassut jonkun siihen pimeyteen semmoisen valon, että kuitenkin kaikesta huolimatta tuntuu, miltä tuntuu, niin Jumalalla on kaikki valta ja hän on tässä läsnä. Ja se onkin tässä rukouksessa myös se, että ei tule semmoista tilannetta, että ei voisi myöskään niin kuin itse vaikuttaa siihen, että aina voi rukoilla. Niin, se on totta. Ei ole mitään asiaa, mitä ei voisi sanottaa niin rukouksessa tai antaa rukouksessa. Niin, että se on siinä mielessä niin kuin uskossa niin kuin ihan valtava niin kuin semmoinen kiitoksen aihe, että on se uskon lahja. Kyllä. Niin ei koskaan tule semmoista tilannetta, että olisi sitten yksinään. Jumala on siinä yksinäisyydessäkin meidän kanssa jakamassa senkin, että ei olla koskaan täysin yksin. Hän ei hylkää eikä jätä. Kyllä. Se on valtava lahja meille. Kyllä. Joo. Ja vaikka on vaikeuksia, niin ei kiitetä vaikeuksista, mutta kiitetään siitä, että se Jeesus on siinä mukana vaikeuksissa. Kyllä. Niin. Aika vaikea on kiittää sairaudestakin esimerkiksi. Niin. Mutta se, että kiitos, että sä et mua ole jättänyt tästä sairaudesta huolimatta, että vaan sä oot tässä pimeydessä mun kanssa. Niinpä. Joo. Se tuo sen valon siihen pimeyden keskelle kyllä ihan, joo, ihan melkein kirjaimellisesti. Niin. Joo, ja mulla on niinku sellainen tunne ollut niinku, tai kokemus, että monesti vasta niinku tajuakin lopuksi, että millä mulla on mitään väliä. Niinpä. Kun mä saan vaan olla Jumalan varassa, Kristuksen täytetyn työn varassa, se mitä Jeesus on mun puolesta ristillä tehnyt, niinpä, se riittää. Eikä mulla, kaikki mun elämässä on lahjaa ja lainaa, mitä mä oon elämääni saanut. Et mä en voi mistään ottaa kiinni ja sanoa, että tää on mun omaa. Mutta Jeesus on tässä ja se on, sillä on väliä. Kyllä. Oli tosi hienoa kuulla, mitä kerroit äsken, näitä omia kokemuksia elämästä, ja mä ajattelin, että ne varmaan rohkaisee myöskin muita, että vaikka on sitten niitä vaikeita paikkoja, niin Jumalan kanssa niistä voi päästä läpi ja myöskin löytää sen toivon. Ja välillä Jumala myöskin tekee niitä ihmeitä,
voi myöskin parantua. Ja mä haluaisin, rakkaat ihmiset, kannustaa myöskin tutustumaan Outiin lisää. Hän on meidän avustava työntekijä, hän tarvii myöskin oman lähettäjäpiirin ja hän on sitä tässä vähän kokoamassa. Että jos yhtään tuntuu siltä, niin liitypä Outi Kylliäisen lähettäjäksi. Hän tarvitsee sinun tukeasi. Ja sitten saat kirjeen Outilta ja myöskin kuulumisia ja rukousaiheita ja mitä on tulossa. Mm-hmm. Ja toinen asia, mitä haluaisin tässä haastaa, on uskon päivä, joka on tuossa 30.3. Eli siinä päivänä on erityisesti tämmöinen rukouksen päivä ja aihe tai otsikko on sanassa voima. Ja tuo otsikkohan kuvaa jo sitä, että Jumalan sanassa on se voima. Eli meidän koko hengen elämä pohjaa Jumalan sanaa ja myöskin meidän rukouselämä pohjaa Jumalan sanaa, että voidaan rukoilla niitä asioita, mitä Jumala siellä sanassa meille lupaa. Voidaan rukoilla Jumalan sanan äärellä ohjausta ja johdatusta ja lukea sitä sillä tavalla, että meidän elämä voisi kaikilla tasolla juurtua enemmän Jumalan sanaan, että myöskin haastetaan lukemaan Raamattua rukoilleen. Esimerkiksi psalmithan on hyviä. Kyllä. Semmoisen oman rukouselämän, se hajutalaisten rukouselaulukirja, niin se on itselläkin ehkä kuluneen Raamatun kirjoista. Se on semmoinen, että sen voi aina ottaa ja sieltä löytää omaa elämää hyviä jakeita. Mutta näin kun ollaan puhuttu rukouksesta, niin eiköhän me myöskin vähän rukkoilla tässä vielä lopuksi. Joo. Mä ajattelin, että sä löysit sieltä uskonpäivän sivulta myöskin tuoreen rukouksen, jolloin voitaisiin tässä aloittaa, että rukoillaan vielä yhdessä ja joo, mitä siellä rukoillaan, niin liitytään siihen. Joo. Jeesus, avaa sydämen korvamme kuulemaan, mitä haluat meille puhua. Valmista elämäämme hetkiä, jolloin meillä on mahdollisuus viipyä sanasi äärellä. Siunaa sanan julistajia ja opettajia. Anna heille taidollisuutta opettaa sanaasi niin, että syntyy rajapintoja elämän todellisuuden ja sanasi totuuden välillä. Avaa ymmärrystä sanastasi pyhän henkesi kautta. Herra, kiitos, että saadaan liittyä tuohon rukoukseen ja pyytää sun pyhän henki avaamaan meille sun sanaa, kun me ollaan sen äärellä. Ja vaikka jää sieltä, että nousisi aina semmoisia täsmäjakeita, jotka meitä pysäyttää ja osuu siihen elämänkohtaan, missä ollaan menossa. Ja kiitos, että sä haluat puhua sanasi kautta ja meitä muistuttaa ja lohduttaa ja johdattaa. Avaa Herra sinä pyhä henkesi kautta meille sinun sanasi. Herra, halutaan tässä myöskin rukoilla kaikki meidän rakkaittemme puolesta, siunaa sinä meidän läheisiä, ystäviä, naapureita. Ja rukoilla myöskin kukin omien kyliemme ja kaupunkiemme puolesta. Herra, laske sinä suojaava kätesi meidän maamme ylle ja anna sinä rauhan meidän maamme rajoille ja anna sinä turva sinussa. Sinä et hylkää, etkä jätä meitä, vaan sinä olet meidän kanssamme kaikki päivät ja myöskin tässä maassa, Herra, vaikka tässä on, eletään pimenevässä ajassa monella tapaa, niin rukoillaan, Herra, että sinun sanasi voisi olla kirkkaana valona, joka valaisee tämän pimeän maailman ajan ja luo toivoa ja vahvistaa meissä sitä rohkeutta, Herra, olla seisomassa silloin, kun pitää seistä sinun sanasi edessä, jotenkin olla kestävänä ja lujana ja sen vahvistamana, vaikka kaikki muu kääntyisi meitä vastaan. Ole sinä, Herra, itse meidän tukemme ja meidän askeltemme johdattaja, että askel kerrallaan kun kuljemme, niin sinä itse johdatat niitä askelia eteenpäin, sinä ne valmistat sanallasi. Ne on niin kuin sellaisia lupauksia tuolla meitä edellä, jotka valmistaa meille tietä. Ja saadaan
luottaa siihen, että sinä todellakin olet aina siellä huomisessa vastassa. Joo, kiitos Jeesus, että jokainen kuulija saa olla sinun käsivarsia kannattelemana. Ja kiitos siitä, että sinä suljet jokaisen kuulijan myös siihen hellään huolenpitoon ja johdatat ja autat jokaista Jeesuksen nimessä. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitos sinulle mukanaolosta ja Jumala hyvää siunausta elämääsi. Hei vaan. Hei.